Onko sinulla koskaan ollut puhelinta, jonka käyttäminen on yhtä luonnollista ja helppoa kuin pyörällä ajaminen? Tässä on uusi puhelimeni, Emporia E6 Lite. Heti alusta alkaen Emporian käyttövalikko tuntuu tutulta, ja sen toiminta perustuu tehokkaaseen Android-käyttöjärjestelmään. Kaikki, mitä voin toivoa puhelimelta, joka mahtuu käteeni. Näin laitan puhelimeni sen luonnolliseen ja helppokäyttöiseen tilaan. Kaikki tarvittavat toiminnot ovat sorminäppäimieni päässä. Ei yhtään enempää eikä vähempää. Puhelimen takapuolelta löytyy Panic Button-näppäin. Vain yksi painallus riittää kutsumaan apua ja varmistamaan, ettei minua ole jätetty yksin. Käyttöoppaassa on selkeät ohjeet Panic Button-näppäimen aktivoimiseen. Päivän päätteeksi laitan puhelimeni latausalustalle. Se on kuin nauttisi auringonlaskusta. Se on siinä helppoa liittyä Emporia-perheeseen.